tarvita niin kuin tällaista ilotalosysteemiä varsinaisesti. Et mä oon sitä mieltä, että ne harvat ammattilaiset, joita tällä hetkellä Helsingissä on, niin niitä annettaisiin tehdä työnsä rauhassa. Mm. Ja se toimii mun mielestä ihan hyvin tällä kuviolla, miten ne sitä tällä hetkellä kännykän varas tekee. Mm. Ja siinä ei tarvita niin kuin kolmatta osapuolta. Mutta se, että jätetään nämä naiset rauhaa, se niin kuin mun mielestä toimii. Ja niiden niin kuin asiakkaat myöskin. Koska kyllähän me niin kuin saadaan kaikenlaista pulinaa muutenkin. Et seksihän on ihan jees, puhutaan niinku, vaikka mellakoidaan seksistä välillä, niinku trendi. Mm. Mutta jätetään nämä naiset rauhaan. Et mun mielestä se olisi niinku sille, koska ne tekee vaan työtä, mitä niitä tarvii tehdä sen takia, kun asiakkaat on ihan älyttömiä. Onko niitä nyt sitten erityisesti häiritty? Ei, mutta tämmöinen, niinku, sanotaan, että tämmöinen kapuloita rattaisiin meininki, että oletko sinä kriminaali vai etkö sinä ole, ja vedetään, niinku, sun taas hinataan, ja nyt sitä laki ja tätä laki. Se on niinku, mun mielestä se on aika ikävää, koska ei se mua koske tällä hetkellä. Mutta mä tiedän, että se koskee monia tyttöjä. Niitä pelottaa. Nekin on vaan ihmisiä. Niitä pelottaa niinku se, että onks mä niinku jotenkin... Tiedätkö, kun tarpeeksi sulle tungetaan jotain juttua, niin sä alat jo itsekin epäilleen. Et koitettaisiin niinku päättää se, että onks nää tytöt rikollisia vai ei, ja sit koitettaisiin päättää se, että... Eikö tässä, että ne on vaan ihan duunareita, hardworking girls? No me päätettiin näin, no mutta niin, silleen, että media muutenkin voisi päättää. Sit vielä se, että onks niinku nää seksin ostajat rikollisia vai ei. Ei ja sakotetaanko ole huutelevia miehiä kadulla vai ei. Ei sakoteta toista seksiä. Niin. Onks sulla selkeä mielipide siihen, että pitäisikö nää asiakkaiden kimppuun käydä ja se kriminalisoida? Sitähän on nyt ehdottanut moni. No se olisi tietysti yksi vaihtoehto. Siis niin kuin mun mielestä just semmoisissa tilanteissa, jossa niin kuin tuotetaan häiriötä ulkopuolisille. Että yhtä hyvin niin kuin myyjä, joka väärää ihmistä häiritsee. Niin että tavallaan se, että miten se koodikieli rakennetaan, niin se on sitten asiakkaiden ja myyjien välinen asia. Mutta sen takia pois kaduilta. Sitten ne aikamiespojat jostain maaseudulta ei uskaltaisi ikinä sille datsun sataa arvoa. No voi hirveetä. Mutta ei tuota voi niinku osittaa silleen, että niin. Joku huuteli ja sulle annetaan sakot. Jos sä meet taas sitten tonne suuntaan, sulle annetaan. Mutta mä odotan niinku tällaista miehet jahtaa miehiä näytelmää. Se on mieletön niinku juttu. Niinku, että jokainen, niinku, että hei mä näin sun menevän sinne, että anna 500 tai muuten mä kierron poliisille ja sun muijalle. Sitten taas niinku sama peli jatkuu. Mikä show? Ja likat saa tehdä rauhassa työtä ja miehet tappelee niinku keskenään kadulla. Ai että tämäkin kävisi. Kyllä katurauha. Kyllä se olisi syytä saattaa kyllä. Eikö sulla ole yhtään myötätuntoa sellaisia justiin miehiä kohtaan, joista niin kuin asiakkaitahan on joka lähtöön ja niistä kolmannes on tällaisia kyltymättömiä seksiaddikteja tutkimuksen mukaan ja kolmannes on niin kuin tämmöisiä siis tyytymättömiä. Tämän tutkimuksen on tehnyt tämmöinen Marjut Jyrkinen. Mm. Ja kolmannes on sitten tällaisia naisettomia. Niin eikö se olisi niin kuin kurjaa, että jos olisi rikollista niin kuin hankkia maksullista seksiä, niin nämä ujot ja onnettomat jätkät jäisi ilman seksiä. Olisiko maailma parempi? Olisiko maailma parempi silloin? Onko neuvo vaan, että hanska käteen vai? Kyllähän niitä on kaikenlaisia muitakin kanavia niin kuin löytää kontakteja. Eikä välttämättä siis tässä seksibaariasiakkaissa, mitä me ollaan tutkittu tuossa jossain vaiheessa, niin eivät he välttämättä näe tämän tyyppiset, jos nyt voi tähän kategoriaan sovittaa jotkut heistä, niin mikä sun kaikki vaihtoehto olisi? Mitä sä tarjot? Sä tarjot tämmöisiä niin kuin päivätansseja ja henkilökohtaisia ilmoituksia vai? No siis tämä henkilökohtaisuus, henkilökohtainen osasto, niin sehän on niin kuin se vanha malli. Niin kuin, että Helsingissä voi jatkossakin toimia Suomen suurimpana välittäjänä tässä suhteessa. Että mun mielestä se on... Suomen niin suurin sutenööri vai? Niin. se vanha malli tuossa suhteessa on tämmöinen meidän kulttuuriin. Tulisiko Suomi nyt näin niin kuin lopuksi? Niin... Mutta kaikki leijoissa se datsun sataa. Niin kuin... Ihana, joo, ystäväpalvelu ja päivätanssi. No niin, riittääkö se? Mutta ainakin se, Suomi toimii ilman kynnys, tavallaan niin kuin se semmoinen heräteostaminen ja heräte kauppaaminen niin kuin vähenisi sillä, että
Että todella tietää tämä niin kuin hyvä. Älkää uskoko mainoksiin. Nyt eletään. Seksikauppa on muuten aina herrateostossa. Ei sitä mietitä. Mutta kun puhutaan tästä, että tämä on vapaa valinta, niin se todella on sellainen valinta, joka eteen tehdään töitä. Selvä. Siis suklaapatukan saa ostaa herrateostoksena R-kioskilla, mutta naista ei, muistakaa tämä. Nyt eletään todellakin sellaista talouden ylivaltaa, että kaikki suhteet ovat kaupallistuneet, mutta tultiin tässä ilmeisesti siihen tulokseen, että tästä johtuen niin myöskin huoran ammatti on ammatti siinä, missä joku muukin. Kiitoksia seurasta ja hyvää yötä. Musta laatikko nähdään uusintana ensi sunnuntaina kello 12.25.